Ei videolle. Vermii, nopeet vermii, vasen oikee. Tiukka vittumainen pitkä. Ja sit vähän polkee vauhtia. Hyppy yli. Sit tulee pieni hyppy. Tikkaa. Ja nyt mennään freeride ykköselle. Nokka alas. Ja sit tää on oikeastaan tämmöstä aika mutkaa pelkästään. Tässä on hyvä reenaa vermiä. Oho, keula haki jotain omaa, mutta ei se mitään. Mennään powerslideen. Tästä pystyy syökkää hyvin tonne joko freeride 3 tai 1. Me jatketaan tänne metsäreitti 2. Tää on vähän vittumaisessa kunnossa nyt kun on satanut, niin täällä on parit suurreitit on saatanan liukkaita. Esimerkiksi tässä. Mennään toista. Hölmöitä. Sitten päästään tikkaan alaspäin hyppylinjalle. Otetaan vauhtia. Ja päästään sitten tälle alahyppylinjalle. Pitää vähän mennä tällaista soraa tästä ihan. Ui saatana. Viimeinen. Sitten rollataan alas niin kovaa kuin saa ja pitataan vauhtia. Oi.